sitten vielä uuteen aiheeseen. Toukokuussa paljastui, että Marimekon pitkäaikainen suunnittelija Kristiina Isola oli kopioinut Metsäväki-kuosissa lähes suoraan ukrainalaiselta taiteilijalta, mutta nyt yksi uusi kuosi herättää netissä varsinkin huomiota. Teresa Morehousen suunnittelema Isoisän puutarhakuosi. Siinä on selviä yhtäläisyyksiä brittiläisen lastenkirjailijan ja kuvittajan Pat Hutchinsin kuvituksiin. Kirja on Roses Walk vuodelta 1968. Tervetuloa taiteellinen johtaja Minna Kemel-Kutvonen Marimekosta ja taideasiantuntija Pauliina Laitinen-Laiho. Ja hyvää huomenta. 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 Pauliina, sä oot tutustunut sekä tähän Hutchinsin työhön että Isoisän puutarhakuosiin. Kuinka merkittävä mielestäsi niiden yhdennäköisyys on? Näiden teosten äkkiseltä, kun katsoo niitä, niin kyllä ne on hälyttävän samannäköisiä. Kieltämättä. Mutta sitten kun niitä alkaa katsoa tarkemmin, niin kyllä niistä huomaa sen, että on kyseessä kahden eri taiteilijan näkemys. Mitä enemmän katsoo niitä yksityiskohtia, niin siellä on paljon nyansseja, mitkä paljastaa, että kyllä siinä on tullut ihan eri niin kuin taiteelliset näkemykset. Esimerkiksi, pystyykö mä näyttää? Joo, jos katsotaan ensin tätä, tässä näkyy siis tämä Marimekon ja Teresa Morehousen kuosi. Ja nyt sitten saadaan varmaan vähän niitä yksityiskohtia, että esimerkiksi nämä kaksi, vasemmanpuoleinen on siitä Marimekon kuosista, oikeanpuoleinen on siitä Pat Hutchinsin kirjasta. Joo, esimerkiksi tämä Marimekon kuosissa, siinä on nämä punaiset omenat, niin nämä punaiset värit on aina tämmöisiä raskaita ja niillä pystytään paljon raskaampia kuin esimerkiksi sininen väri. Ja niillä pystytään hyvin paljon esimerkiksi muuttamaan sitä koko niin kuin tunnelmaa siinä teoksessa. Ja kyllä selvästi tämä oikeapuoleinen, niin siinä on paljon roikkuvammat oksat ja mihin suuntaan ne oksat meneekö ne ylöspäin vai alaspäin vai niin kuin horisontaalisesti, niin sillä pystyy hyvin paljon kanssa vaikuttaa siihen niin kuin dynamiikkaan ja se muotouttaa se laittaa sen teoksen niin kuin erinäköiseksi. No, mitä arvelet, tunteeko tekijä, tunteeko Teresa Morehouse tämän Pat Hutchinsin kirjan ja onko saanut kuitenkin inspiraation nimenomaan suoraan siitä vai onko voinut tulla näin samanlainen oksien jako mieleen ja suunnat sattumalta? Vaikea sanoa. Mä voisin kuvitella, että hän on tuttu kirja, mutta silti tämä on niinku itsenäinen taiteellinen teos, hänen oma työnsä. Et niin mä sen näen. Minna, miten kommentoit näitä tietoja? Luonnollisesti me luotamme Teresa Morehousen näkemykseen siinä, että hän on tehnyt oman teoksensa Isoisän puutarha kangaskuvion omista lähtökohdistaan, omasta lapsuuden aikaisesta inspiraatiostaan sieltä 70-luvulta nimenomaan englantilaisesta puutarhasta, joka oli Isoisän puutarha, jossa puut oli ja koko puutarha valtavan suuressa järjestyksessä ja tyypillistä on englantilaisille puutarhoille, että siellä on hyvin leikatut puut ja näin Teresankin oma kokemus on ja tästä inspiraatiosta hän on oman Isoisän puutarhakuvionsa luonut. Mitä te arvelette, onko hän ottanut mallia Pat Hutchinsilta vai ei? Se on luonnollisesti niin kuin sellainen asia, että Teresa on itse siihen niin kuin paras kommentoimaan, mutta joka tapauksessa niin kuin, hän on kertonut inspiroituneensa nimenomaan näistä lapsuuden ajan tunnelmista ja näkymistä ja tavoitellut sitä Isoisän puutarhan tunnelmaan, jossa hän on saanut paljon aikaansa viettää. Pauliina, mitä mieltä? Toki hän on voinut ottaa mallia, mutta sitten kun se tekee taiteellisen teoksen, niin siitä tuli aivan erilainen tai vähän erilainen. Silti se on kuitenkin niin kuin itsenäinen teos, että jos taiteilija ottaa vaikka alaston malli on edessä ja kuvaa siitä, niin kyllä siinäkin jostakin otetaan mallia. Se on ihan normaalia, että on joku mikä inspiroi ja niin päin pois. Että tavallaan se olisi melkein epänormaalia, jos ei ole jotakin. Ollaanko Marimekossa oltu tietoisia tästä yhdennäköisyydestä? Tähän suoraan kysymykseen niin en ole ollut tietoinen eikä olla oltu laajemminkaan tietoisia, mutta se on aivan selvää, että eri aikakausille on tyypillistä erityyppiset ilmaisut. Ja Marimekossa on vahvasti aina läsnä ollut piirroksellinen, naivistinen ja jopa retrohtava ilmaisu. Ja sillä päästään tiettyyn vahvaan tunnelmaan. Ja tässä just niin kuin Teresa kertoo 60-70-luvun näistä tunnelmista, mihin hän on
mitä hän on tavoitellut, niin niitä elementtejä kun käyttää, niin siellä on mahdollista, että toisaalla sitten kohtaa tiettyä samankaltaisuutta, mutta oleellista on toki se, että suunnittelija tekee aina ajankohtaisen ja oman tulkinnan aiheesta. Jos kävisi ilmi, että Teresa Moorhouse olisi lainannut tätä teosta, niin vaikka se ei olisi laitonta ja se on hänen oma teoksessa, niin vähentäisikö se Marimekon silmissä jollain lailla tämän suunnittelijan arvoa tai sen kuosin arvoa, että se ei ole lähtenyt täysin suunnittelijan omasta ideasta? Kyllä me luotetaan tässä Teresan näkemyksen siitä, että hän on pohjannut tämän täysin omaan kokemuksen. Mutta toki on se, että taiteilijat ja suunnittelijat kun inspiroituvat, on tavattoman paljon lähdemateriaalia, mistä sitten aiheita tulee ja mieleyhtymiä ja sillä. Ja sitä varmaan on myöskin usein suunnittelijan ihan vaikea niin kuin sanoakin, että kun on paljon aineistoja, varsinkin kun peilataan menneisyyteen, niin, ja mistä ne kaikki asiat kumpuavat sitten. Miten tavallista se on, että tällä lailla käytetään inspiraationa, jos nyt kuvitellaan, ainakin näyttää nyt näin niin kuin maallikon silmiin, että on vaikea olla uskomatta, että tämä olisi todellakin konkreettisesti ollut inspiraatiolähde, niin missä se raja sitten menee, että onko se ne punaiset omenat siellä, mikä vie sen sitten, niin kuin, että ei ole sitten ihan voida puhua plagioinnista? Kyllä se raja on aika häilyvä, varsinkin me eletään niin visuaalisessa maailmassa, että paljon tätä kopiointia tapahtuu ihan ympäri maailmaa. Mutta kyllä se taiteen etiketti on oltava siellä, ettei mennä siellä korruptoitumisen puolelle ja oteta liikaa toiselta. Että sellaiset pelisäännöt on oltava, mutta aika paljon tällaista tapahtuu kyllä. Ja se on, taidehistoria on sitä, että monet museot on täynnä meille tuttuja toisen taiteilijan tekemiä teoksia. Että kyllä ne kopioi hyvin paljon, mutta silti siinä pitää näkyä se joku oma, ettei tule tällaisia epäilyjä. Minna Kemel-Kutvonen, aiotteko olla nyt Teresaan yhteydessä tämän tapauksen tiimoilta? Seuraako tästä jotain? Ihan normaalia keskustelua ja se että me on tämmöinen keskustelu syntynyt, tähän kertoo ylipäänsä siitä, että ihmiset on hyvin niin kuin kiinnostuneita ylipäänsä designista, Marimekon kuvioista, meidän suunnittelijan tekemistä töistä ja se on erittäin tervettä ja hyvä ja me ollaan erittäin valmiita ja nöyriä siihen keskusteluun ja totta kai me suunnittelija otetaan tämmöiseen keskusteluun mukaan, koska sehän on sitä avointa vuorovaikutusta ja kanssakäymistä. No, mitä jos Pat Hutchins, joka on kirjan tehnyt ja elossa oleva kuvittaja, ryhtyy johonkin toimiin? Voiko hän ryhtyä? Tässähän kuitenkaan ei ole tässä Teresan kuviossa kysymys kopioinnissa. Että uskon, että tässä näin ei tule käymään. En mäkään usko, kyllä tulee. Ja jos tulee, niin sitten tulee. Oleellista on kuitenkin tässä nähdä myöskin se, että nyt me puhutaan detaljeista ja kun puhutaan niin kuin kokonaistunnelmasta ja sitten koko kompositiosta, se on niin kuin se merkittävää ja oleellista. Ja uskon, että taiteilijatkin sen niin kuin näkevät ja ymmärtävät, niin kuin kaikki asiantuntijat. Jäämme odottamaan, mitä tapahtuu. Kiitos teille haastattelusta. Kiitos.